maailmamme pahan kerran mennyt raiteiltaan. Nyt saasteet ja myrkyt sen peittää kauttaaltaan. Jääkarhut pitää varustaa kai kohta evällä. Mut saadaanko me autokäyntiin sinilevällä? La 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 la. Nyt tutustutte opinahjon, jos sattautaan. Ne tiedot ja taidotkin, joita tarvitaan. Kun Ilmarinen yksin takoi sammut maailmaan. Nyt yhteisvoimin koko pallo kuntoon saatetaan. La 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 la.